Daraway Unfolded on uusinta versio muutaman vuoden takaisesta PlayStation Vita-pelistä, joka toivottavasti saa nyt sen ansaitsemansa yleisön. Potentiaali ainakin on, sillä kyseessä on eräs kekseliäimmistä ja hauskimmista peleistä aikoina. Daraway ottaa pelaajan monellakin tavalla osaksi peliä, aina tarinasta lähtien. Pelaaja kurkistelee paperiseen maailmaan tämän taivaalle auennesta aukosta ja ohjastaa pientä viestinviejää eteenpäin, kun tämä yrittää sulkea aukkoa ja pelastaa maailmaa sieltä sisään puskevilta, inhottavilta sanomalehtihirviöiltä. Tarjolla on reilut 10 tuntia toimivaa, viihdyttävää ja värikästä tasohyppelyä, kun peli vie pelaajaa mielikuvituksellisesta paikasta toiseen. Välillä liidetään paperilleen. Toisinaan seikkaillaan pimeissä luolastoissa tai kiipeillään korkealla vuorella. Oltiin missä tahansa, meno on hurmaavaa ja hyvän tahtoista. Peli ottaa täyden hyödyn irti PlayStation 4 ohjaimesta. Sitä liikuttelemalla voi valaista ympäristöään taskulampun avulla, ja näin vaikkapa hypnotisoida vihollisia. Ohjaimen kosketuspinnan avulla voi komentaa tuulen puhaltamaan haluamastaan suunnasta, rapsutella oravia ja tehdä ties mitä muuta. Peli sopisikin mainiosti PlayStation 4-laitteen esittelykäyttöön, mutta parasta TROEissa on se, miten se valjastaa pelaajan luovuuden. Vähän väliä pääsee nimittäin askartelemaan. Joltakulta on viety viikset ja tarvittaisiin uusia. Lumisella vuorella pitäisi käteen kiskaista tumput, mutta sellaisia ei ole. Taidegalleria kaipaisi kokoelmiinsa uutta teosta. Kuka tai mikä avuksi? No, pelaaja tietenkin. Ja tällöin peli siirtyy askartelutilaan, jossa PlayStation 4:n kosketuspinnan tai peliä varten tehdyn ilmaisen mobiilisovelluksen avulla voi piirrellä haluamiaan kuvioita, jotka sitten muuttuvat paperisiksi ja siirtyvät pelin maailmaan. Vaihtoehdoista mobiilisovellus on selvästi parempi, sillä pienen kosketuspinnan avulla piirtely on hankalaa ja tympeää. Askartelu tuo pelin tavallaan myös monin pelin, sillä toinen pelaaja voi samaan aikaan askarrella omiaan ja sitten nappia painamalla heittää peliin vaikka kourallisen perhosia, sydämiä tai muuta mukavaa. Daraway Unfolded on selvästi suunniteltu nuoremmalle väelle. Se on täynnä harmitonta ja hyvän tahtoista meininkiä, eikä vaikeustasokaan ole suunnaton. Silti se sopii mainiosti myös aikuisille, sillä hyvän tahtoinen meno on Disney-henkisen ajatonta. Ilahduttavasti peli on haluttaessa myös täysin suomenkielinen, joten nuorempikin väki voi pelailla ihan täysillä. Olit sitten nuorempi tai vanhempi pelaaja, niin Daraway Unfolded on ehdottomasti tutustumisen arvoinen peli. Se on yksi iloisimpia ja luovimpia yllätyksiä pitkin aikoihin. We'll be right back.